Janni Hussin huijattua mukaan tähän. Ja nyt me tehdään vähän tämmönen jakso. Keskustellaan elämästä ja parisuhteesta ja duunista ja mistä muusta. No ainakin näiden kaikkien yhdistämisestä. Niin, ja miten me ne yhdistetään. Meillä on kotistudio, Harri pyörii jaloissa. Ja Harri ei ole siis meidän suhteen kolmas osapuoli, vaan hän on koira. Joo, se näkyy, Tube-videosta se näkyy, mutta ääniradalle pitää selventää, että se on jo meidän koira. Me juodaan viiniä, syödään karkkia ja tänään on sunnuntai-ilta. Ja nyt me ruvetaan juttelemaan podcastia. Mun on siis pakko Harrista sanoa vielä sen verran, että hän vingutti, hän sai just uuden lelun ja hän vingutti sitä aivan karmivaan tahtiin. Meidän oli pakko ottaa se pois äänityksen ajaksi. Niin jos täällä kuuluu semmoista nuuhkuttamista ja raapimista, niin se ei ole Jolle. Mulla on siis vaatteet päällä tässä, vaan se on Harri, joka täällä niin kuin epätoivoisesti yrittää etsiä ja haistella, missä hänen lelunsa on. Ja se oli, joo, toi uusi lelu oli niin kuin kaikista paras lelu, mitä hänellä on ollut. Ikinä. Joo, niin se ei ole ihan helppoa saada sitä pois. Jos se olisi ottanut suoraan siltä pois, niin täällä olisi hirveä haukkuminen ja ulina. Niin minä piti huijata Harriin, että Janni meni hakemaan lelun pois ja ei kun antaa herkun ja meikäläinen otti lelun pois. Ja nyt hän etsii sitä, että mihin mä sen jätin. Voi toinen. Me ollaan ihan hirveitä. No tämä kuuluu asiaan. Muuten me ei voitais koskaan tehdä tätä podcastia, kun täällä on koko ajan, koko loppuilta semmoinen piippaaminen. Mitä Janni, miten sun arki, tai miten meidän arki sun mielestä menee? No mun mielestä se menee tosi jaksottain. Mun mielestä jos multa kysytään, että millaista meidän arki on, niin mä en niinku pysty sanoa yhtä asiaa, koska musta tuntuu, että se on joka viikko erilaista. Tai silleen, että ei oo semmoista tiettyä rytmiä tai säännöllisyyttä siinä, niinku mitä me tehdään ja mitä me ollaan. Vaan yhtenä viikkona mä oon Bisonimafian kanssa Punkaharjulla, sä lennät Ruotsiin, tuut takas, sit mä oon viikonlopun radiossa. Sä oot kenties ollut jossain toisessa kaupungissa viikolla. Ja sit välillä on semmosia viikkoja, että me ollaan vaan niinku kotona. Siis silleen tietenkin töissä, mutta kotona. Niin kyllä joo, ettei oo mitään sen enempää reissaamista tai... Mut se, minkä voi kyllä sanoa, niin... Mun mielestä meillä on molemmille niinku... Välillä meillä on molemmille kiireistä. Välillä sulla on kiireistä, välillä mulla on kiireistä. Aika harvoin se on, tai oikeastaan ei koskaan, niin että kummallakaan meillä ei olisi kiireistä. Että jommankumman kiireet menee aina aika päälle, eikö niin? Niin. Että ehkä tässä on meille semmoisen kehittymisen paikka vielä. Että jotenkin opittais, tai edes yritettäis jaksottaa niitä kiirejaksoja samalle ajalle, jotta me saatais niitä vapaa-hetkiä yhdessä. Niin, kyllä. Joo, koska sehän on se on mun mielestä se niinku haastavin osuus. On sitten se, että pystyy sanoa ei sille duunille ja pystyy priorisoimaan, missä me ollaan molemmat välin vähän huonoja. Tämä on itse asiassa kuulijoille sen verran taustatietoa, että Jannihan oli aina se, joka teki meistä, jos mennään niinku vuosi taaksepäin, niin hän teki paljon enemmän duunia kuin minä. Oli aika loppu jossain vaiheessa. Sitten hän niinku tajus ja osasi vähentää ja nyt se on ehkä enemmän niin, että mä oon ollut viimeiset ajat vähän kiireisempi, niin nyt se viisastelee mulle aina silleen, sun on pakko oppia lopettaa toi työn tekeminen. Nyt et enää meillä ja nyt se kännykkä pois, kun se on niinku ollut ihan toisinpäin vuosi sitten. Hei, ensinnäkin mä en koskaan kieltäisi sulta työntekoa. Ei, sen mä tiedän. Meillä ei ole silleen, että jompikumpi nalkuttaisi, mutta jatka vaan. Mutta... Tietenkin, mun mielestä silloin, jos mä olen oivaltanut jotain, niin totta kai mä haluan jakaa tämän saman oivalluksen sulle, että et sä luisu siihen pisteeseen, että sä seisot tuolla niinku väärän rappukäytävän edes joskus, kun sä oot tulossa Harrinkaan pissalta ja mietit, että missä ihmeessä sä asut. Niin mä vaan niinku yritän, tietsä, niinku omien virheideni kautta, että sä pääsisit vähän helpommalla. Niin mun mielestä, kun kello on 23.30, niin sun ei tarvitse lukea enää meille ja sängyssä. Koska ei ole mitään, mitä sä voisit sillä hetkellä tehdä sen mailin edistämisen. Okei, sä voit vastata siihen, mutta se, että millä todennäköisyydellä joku sen lukee ja vastaa sulle 23.45, niin on aika pieni. Niin, se on kyllä ihan sama, että lähettääkö sen sitten niinku silloin illalla vai seuraavana aamuna. Mm. Mutta joo, summa summarum, niin kuitenkin aika semmoista niinku hektistä, eikö niin? Joo, ja mä luulen, että se myös toimii. Tai niin kuin... Ihania on ne hetket, kun saadaan vaan olla
pötköttää pieruverkkareissa tuolla sohvalla ja katsoa Officea, mutta sitten taas toisaalta mä luulen, että me ollaan kummatkin sen tyylisiä ihmisiä, että me tylsistyttäis semmosessa suhteessa, missä ei tapahdu mitään, tai että meillä olisi, tai tiedätkö, että me vaan oltais jotenkin toimettomina ja kaikki se elämä perustuisi pelkästään siihen yhteiseen, eikä silleen, koska nythän meillä on kummallakin omat jutut. Niin, kyllä. Niin se jotenkin, se, että on niin vahvat ne omat jutut ja intressit, niin se, mä koen sen niin, että se myös vahvistaa sitä yhteistä, mitä meillä on. Niin, sehän tuo ihan niin kuin tosi tosi paljon siihen niin kuin parisuhteeseen, että molemmilla on intohimoa ja sitten se parisuhteen ulkopuolella. Että just se, että jos me molemmat istuttaisiin joka päivä, tultaisiin 4 duunista, jokainen päivä olisi samanlainen ja meillä olisi niin kuin tosi tosi paljon sinne aikaa, niin mä luulen, että se olisi, ei me nyt varmaan kusessa oltaisi, ja kyllä me varmaan niin kuin pariskuntana pystytään sopeutumaan melkein mihin vaan, mutta se ei kyllä ole niin kuin yhtä optimaalista. Ja nythän se on vaan niin kuin mun mielestä parempi se, että me ollaan niin fiiliksissä koko ajan siitä, mitä me tehdään parisuhteen ulkopuolelle, ja sitten yritetään niin kuin sparrata ja tukea ja jeesata toisiamme. Mm. Ja sitten, että me pystytään tuomaan niitä duunijuttuja, just se, että me pystytään tekemään asioita sitten kuitenkin myös työn puolelle yhdessä. Tai tämä ei ole ehkä nyt duunia, mutta... No en mä tiedä, siis jos tämän voi duuniksi määritellä, kyllä mä tosi mielellään sen määrittelen, että mulla on toisessa kädessä karkkikippa ja toisessa viinilasi, niin kyllä mä tätä mielelläni työksi voin myös kutsua. Niin, kyllä onhan tämä ehdottomasti meidän työtä. No, me ollaan nyt seurusteltu mitä, 1,5 vuotta? Mm. Ollaanko me jo seurusteltu 1,5 vuotta? No aika lailla, lähes ainakin. Niin, no ei joo. Joo, jotain sinne päin. Ihan kohta tulee 1,5 vuotta. Maaliskuun puolivälissä, eikö niin? Joo. Maaliskuun puolivälissä. Minähän kyllä niin tiedän, koska olemme alkaneet seurustella. No koska me ollaan alettu seurustella? Syyskuussa. Mikä päivä? 8.2018. Kyllä, kyllä. Eli 1,5 vuotta tulee maaliskuussa. No kerro sä... Mennäänkö vähän siihen, niin kuin, kerro sä, miten me tavattiin? No syy siihen... Sä oot kertonut sen niin monta kertaa jo. Että mä osaan sen jo ulkoa. siis syy siihen, että me ollaan tavattu itse asiassa tönöttää tällä hetkellä mun vasemmalla puolella ja lähettää. Nimittäin Harri, koira, on toiminut aamorina tässä. Mähän olin siis sinkkuaikoina, mä käytin Harria tämmöisenä miessyöttinä. Että mahdollisimman söpöjä kuvia Harrista Instagramiin ja sä sit tähän syöttiin tartuit, jäit koukkuun niin sanotusti. No ei vaan. Jolle siis kommentoi yhteen mun Instastoriin, jossa Harri esiintyi jotain koira-aiheesta, että koirat on kyllä parasta ikinä tai jotain tämän tyylistä. Ja siitä sitten se ajatus lähti ja juteltiin tyyliin 1,5 päivää non-stoppina, jonka jälkeen Jolle totesi, että oispas kiva lähteä treffeille sun kanssa, johon minä vastasin, että... tahdon. Ja siitä sitten hän saapui mustalla prätkällään, ratsasti luokseni ja haki minut treffeille ja lähdettiin prätkäajelulle ja käytiin syömässä sushia ja juomassa kahvia. Ne oli kyllä aika onnistuneet treffit, mutta ja mulla oli todella hauskaa. Mutta mun on pakko kyllä se kuitenkin sanoa, että kyllä mulla ehkä oli vähän taka-ajatusta. Tai en mä kaikkien Instagramissa, kun ne naiset, jotka postaa koirista kuvia, niin me joka kerta niin kuin kommentoivat, että koirat on the best thing ever. Ai et. Se on ihan hyvä kuulla nyt tässä vaiheessa. Kyllä, just näin. No kauan sä olit sit miettinyt? Tätähän mä en ole ikinä kysynyt. No se tuli kyllä aika spontaanisti, mutta ei se nyt ollut silleen, että... En ollut silleen niin kuin 1,5 vuotta, että nyt mä odotan mun tilaisuutta kirjoittaa jotain Janni Hussille. Vaan kyllä se aika spontaanisti tuli, kun sun tyyli... Mä en edes seurannut sua, etkä sä seurannut mua, mutta siihen niin kuin, mikä se on se random feedi tai se... Niin se, mikä näyttää kaikkea sekalaista. Niin, kaikkea sekalaista. Niin siinä tuli joku sun juttu ja sitten mä katsoin sitä kuvaa, se oli tullut jossain tyyliin festareilla, olisit sä ollut. Hyvinkin koska, mahdollista. Niin, sä olit jossain ollut, kun sä olit tullut himaa tyyliin ja jättänyt Harrista. Mä katsoin sun storya ja sitten Harri oli ihan fiiliksissä siinä storissa, kun sä tulit kotiin. Niin sitten se aika spontaanisti niin kuin tuli. Mutta vaan se, että kyllähän sä olit semmoinen tyyppi, kenelle mä ehkä haluaisin jopa niin kuin kommentoida. Että jos mä nyt näen random tommosen... niin kuin koirajutun, niin mä aina silleen, että koirat on ihania.
Okei, hyväksyn vastauksen. Niin, no sitten, nyt mun on pakko kertoa se, kun me ruvettiin seurustella. Olisiko mä koskaan edes kertoa sitä? Siihen liittyy myös tämä kyseinen liemi, neste, jota on tälläkin hetkellä lasissa. Joo, me päätettiin eka, että me oltiin joku kuukausi hengailtu, me oltiin päätetty, että me mennään Jannin landelle viettää viikonloppu. Itse asiassa me oltiin viettää sun synttäreitä. Niin oltiinkin muuten. Joo, ja sitten me kokattiin siinä mahtavat ruuat. Sä kokkasit. Joo, no. Mulle synttärilahjaksi oli ihanaa, kiitos siitä. Joo, ja sitten sit mä olin matchannut viinit niiden ruokien kanssa, ja sitten kun meitä on niinku kaksi poloista juojaa ja matchattu viinipullo per ateria, ja meillä oli niinku ostereita, oliko meillä sitten joku toinen alkupala, sitten meillä oli pääruoka, jälkiruoka, juusto, ja kaikkiin oli niinku oma viini, niin se lähti vähän lapasesta. Tähän. Joo, se lähti tosi pahasti lapasesta. Ja mä muistan sen, kun Janni kysyi, niin kun me ruvettiin seurustelemaan about näin. Mä oon nyt Janni. Ootsä miettinyt, että meidän pitäisi ehkä rupea seurustelemaan? Ja sit mä olin silleen, että joo, on. Ja sit me ruvettiin seurustelemaan. Mm. Mä muistan vielä, mä mietin silloin seuraavana aamuna, että kai se, tottavasti sillä on ihan hirveä morkkis, kun se on niin kuin kysynyt multa, että haluuks mä seurustella sen kai. Nyt sillä on ihan niin kuin jäätävä morkkis. Mä muistan, että mä yritin kysyä silleen, että no, eilen oli kivaa. Ollaanko vielä samaa mieltä? Ai mistä? En mä muista, mistä me ollaan puhuttu. Ei, kyllä mä oikeasti muistin. Ja lisätään tähän nyt vielä, niin kuin pahennetaan tätä tilannetta nyt vielä siis entisestään. Et ei pelkästään, että me oltiin juotu ne sen illan ruuille sovitut ja sovitetut viinit, mutta me juotiin myös seuraavan päivän viinit, mitä oltiin mietitty. Totta. Siis niinku, mä oon hämmentynyt omasta suorituksesta. Yleensä mä oon silleen, niinku, ihan kivassa fiiliksessä yhden viinilasin jälkeen. Enkä todellakaan nyt siis kannusta ketään ryystämään siihen tahtiin. Mutta se oli vaan, siinä oli kaikki kohdalla. Siinä oli siis tosiaan syyskuun alku. Oli pimeä ilta, siellä oli semmoinen lasikoppi, missä oli lämmitys ja oli kynttilöitä. Ja kuunneltiin niin oksettavan kliseisiä rakkauslauluja, kun vaan ikinä voit Spotifysta löytää. Älä kerro. No kerroin jo. Toi on liikaa. Lipsahti. Ai, mä tiedän. Mutta se tuntui niinku siinä hetkessä hyvältä. Syötiin hyvää ruokaa, tuijotimme toisiamme syvään silmiin. Ja siinä se vaan sitten jotenkin se liemikin kaatui kurkusta alas kuin huomaamatta. Niin, kaadettiin semmoinen 5 viinipulloa varmaan. 2 Pekkaa. Niin. Se on aika paljon. Joo, se oli ihan hyvä suoritus. Se oli kyllä ihan, joo. Ja siis se oli ihan tosi hyvä, että me juotiin ne seuraavankin päivän viinit, koska me ei seuraavana päivänä kyllä juotu enää viiniä. Joo, ei maistunut. Sitten meidän suhde eteni aika nopeasti. No etenikö se? No kyllä se aika nopeasti eteni. No emme nyt sentään 2 kuukauden jälkeen naimisiin menty. No sekin on nopeastikin on aika niinku, suhteellinen käsite. Niin. Et niinku näin, mutta jos sä nyt kelaat, että sä muutit Jätkäsaareen Kampista lokakuun alussa ja sen jälkeen mä en ole montaa yötä himassa ole enää nukkunut. Mutta periaatteessa sulla oli myös kämppä silloin, joten tavallaan siinähän oli aina se niinku takaportti. Et mun mielestä se olisi ollut nopeasti etenemistä, jos sä olisit hommautunut eroon sun kämpästä ja ilmoittanut, että hei, mun osoite on nyt täällä Jätkäsaaressa sunkaan. No hei, me ei oltais millään mahduttu sinne Jätkäsaaren kämppään. Ei niinku millään. Eikö niin? No ei. Niin. Tiukkaa teki. Me elettiin Jätkäsaaressa semmonen, mitä... kanssa asuit siellä 6-7 kuukautta. No, en hirveän pitkä, ei ollut mun juttu. No 7 kuukautta oli siellä ja se oli joku, niin kuin ei olisiko ollut mitä 54-öinen, 64-öinen, jotain tämmöistä. Ja mulla oli kaikki mun kamat Henry Lloydin kassissa 7 kuukautta. Käytin niin kuin about samoja vaatteita, samoja kalsareita, samoja teepaitoja koko ajan. Joka kerta kun ne loppu, niin ne meni vaan koneeseen ja sitten mentiin niin kuin samalla setillä. Päivästä toiseen, viikosta toiseen. Mm.
Ja vitsi, mä jotenkin ajattelin, että on niin ihana mies, kun tää ei prassaile vaatteella, mutta tää olikin se syy. Joo, ei mulla ollut mitään muuta mukana. Se on ihan okei. Okay. Ja sit mä kävin kyllä välin Sipoossa hakemaan jotain kledjuja, mutta niin kuin silleen kerran kuukaudessa, kun oli vaan ihan pakko. Silleen, että nyt, okei, mä tarvin puvun, sit oli pakko mennä hakemaan puku. Ja sit se puku olikin Jätkäsaarissa. Niin. Hiljalleen hivutit tavaroitasi luokseni. Jep. Mut kyllä se nyt aika nopeasti, jos sä kelasit, että me oltiin seurusteltu alle puoli vuotta, kun me ostettiin tää kämppä. Oltiinko? Oltiin. Miten niin? No. Ei kun niin, muuten oltiin. Ei, no just ehkä puoli vuotta. Ei, alle puoli vuotta. Helmikuussa ostettiin, kun oli venemessut. Eikö, onko ne tammikuussa? Ei. Ne on helmikuussa. No nyt, venemessut on nyt. Niin. Me ostettiin, mä olin vielä duunissa silloin, kun me etettiin tarjous tästä. Mä olin siellä venemessuilla. Jep, ja mä lähdin sitten Lontooseen työreissuun. Muistatko, että sä tulit sinne? Totta. Niin se oli helmikuussa. Ja meillä on maaliskuun puolessa välissä, niin me oltiin seurusteltu 6 kuukautta. Me oltiin seurusteltu niin kuin 5 kuukautta. Totta. No mutta hitto vielä. Mä oon ainakin sitä mieltä, että jos tuntuu hyvältä, niin sit antaa mennä vaan. Ja materia on materiaa. Jos nyt päätettäisiin lähteä eri teille, tästä pääsee aina eroon. Mä en lähde täältä kämpästä koskaan. No sä saat sitten munkin asuntolainan. Pistää se sulle postissa tulemaan. No joo, mutta siis silleen, että joo, kyllä se aika nopeasti sit meni. Ja nyt me ollaan tässä asuttu 6 kuukautta. No ollaan me nyt aika paljon enemmän, jos me toukokuussa tänne ollaan muutettu. Ei totta. Kato on kuule, lähempää 7 vuotta. No ei jää oo. Nyt on melkein maaliskuu. Maalisuhti touko. Me muutettiin verran ollaan asuttu tässä. No 9 kuukautta. Niin. No jos sä sanot vuoden ja mä sanon puoli vuotta, niin me ollaan tasan siinä välissä. Näin much. No niin. Niin. No niin. Niin. Tasapeli. Joo. Ja nythän se arki on niinku muodostunut aika hyväksi. Kyllä. Mun on pakko kysyä näistä työasioista. Niin mitä sä ajattelit silloin, kun mä ilmoitin, että mä lähden radioon viikon lopuiksi töihin? No en mä hirveästi ajatellut. Mä ajattelin, että se on mitä sä haluat tehdä, niin sit sun pitää mennä radioon. Viikonlopuksi. Jos mä olisin ruvennut surkuttelemaan sitä, että sä oot viikonloput duunissa, niin mitä se olisi niinku auttanut? No ei se olisi mitään auttanut, ei se olisi aika tilannetta muuttanut, mutta niinku... Niin, sitä mä just tarkoitan. Et jos mä olisin sanonut sulle, että tosta mä en tykkää yhtään, niin olisit sä niinku, sä olisit silti mennyt sinne. Niin mitä väliä silloin, niinku, että olisinko mä, mitä mä siinä otin vastaan, niin mä ajattelin, että paljon parempi miettiä positiivisesti tätä asiaa. Okei. Mä en tiennyt, että tuossa on näin jaloja puolia. Mutta ihanaa. Toivottavasti mäkin joskus pystyn tohon. Miten niin, jos sä haluut tehdä viikonloppujen radiossa, niin sit sun pitää tehdä. Joo, mutta onhan se suoraan pois meidän vapaasta. Tai siitä meidän yhteisestä ajasta. Nyt meillä ei ole ikinä vapaa-aikaa, niin uhrattiin niin kuin koko parisuhde sen takia. Mutta siis se... Auts! Se oli vitsi. Niin, mutta siis silleen, että kyllä meidän pitää nyt vaan löytää sit sitä vapaata niin kuin muualta. Ja ei se... Minkäs teet? Okei. Okay. Niin, se on aika tärkeetä niin kuin nyt. Ja kun mä huomaan, kuinka innostunut, monta viikkoa sä oot nyt tehnyt? Sä oot tehnyt 4 viikkoa, 5 viikkoa. Varmaan 5-6. Et sä niin monta. Onpas. Tammikuushan mä jo aloitin. Niin, totta. Tammikuun 11. päivä oli niin. Ensimmäinen lähtys. No any case, mutta siis sitä, että sä oot nyt joku 6 viikkoa tehnyt, niin sä oot ihan sika innoissa siitä. Niin se on mun mielestä niin kuin tärkein juttu, että sit sä teet sitä, koska sä dikkaat siitä ja sä oot tosi innoissa siitä, niin silloin sun pitää tehdä sitä. Okei. Niin, ei se auta niin kuin, että mä sitten niin kuin en tykkää siitä tai jotain. Ja siis meillä on niin kuin, miettikää nyt, mulla on joka lauantai ja sunnuntai semmonen niin kuin 4 tuntia, kun mulla ei oikeastaan ole niin kuin mitään suunnitelmia. Että siinä on niin kuin, vaikka mä totta kai tosi paljon mielelläni viettäisin sunkaan niin kuin aikaa. Me voitaisiin tehdä viikonloppureissuja ja tehdä ihan mitä vaan viikonloppuisi, jos sulle olisi töitä. Mutta ei sekään nyt, niin kuin, siitä pitää löytää se hopeareunus. Ja se hopeareunus on se, että nyt on ainakin sit silleen aikaa niin kuin itselleen. Mm. Et kyllä se on ihan kivaa, kun on lauantai-aamupäivä ja
Janni on tekemässä radioa, niin mä makaan himassa ja kuuntelen jotain äänikirjaa tai podcastia tai katson jotain leffaa, mitä mä tiedän, että Janni niin kuin todellakaan ei halua katsoa. Niin sekin on ihan jees. Mm. Silleen, että ei mulla nyt mitenkään niin kuin huono olla sen takia, että sä oot siellä radiossa, vaan sitten siinä on niin kuin aina semmoinen niin kuin hopeereunus. Aika hyvin ajateltu. En olisi itse jotenkin osannut kääntää sitä tolleen. Mutta nyt kun sanot, niin toihan todellakin käy järkeen. Tai siis eihän mikään ole parempaa kuin vaikka yli määmatkat. No okei, on parempaa on tietenkin se, että me lähdetään yhdessä. Niin. Siis sitä tarkoitin. Niin. Mutta siis silleen niin kuin vaihtoehtoisesti, jos sä et vaikka pääse lähtemään omien töiden tai menojen takia, niin onhan se ihanaa lähteä myös yksin reissuun. Niin, no hyvänä esimerkkinä, onko mä koskaan sanonut, että sä et saisi lähteä yksin reissuun? No et. Niin. Koska se on just se, että jos haluaa tehdä jotain, niin sitten se pitää vaan tehdä. Niin. Ja se auta. Niin se on niin paljon huonompi vaihtoehto parisuhteessa se, että toinen niin kun, rupeaa ruikuttaa, että älä tee noin ja miksi sä nyt lähet ja miksi sä nyt teet noin. Niin silloin sitä, joka ei pääse lähteä, sitä vituttaa ja sitten se, niin se reflektoituu koko siihen parisuhteeseen. Mm. Et sit jos sä olisit niin paljon niinku tekemässä duunia, että meidän parisuhde ei enää toimisi, niin sit se voisi olla niinku silleen huonoa. Tai tiedätkö, silloin se voisi vaikuttaa niinku isommin. Mm. Mutta mä en tiedä, minkälainen semmoinen määrä työtä sit niinku olisi. Niin. Et jos sä nyt lähtisit joka maanantai 5 päiväksi tekemään biisonimafiaa, niin kyllä mä siitä selvittäis. Mm. Ja vaikka sä tekisit siihen päällekin radio. Mitä sä naurat? Mä just vaan niin näin silmissäni sen vuoden verran 5 päivää viikosta biisonimafiaa. Niin todennäköisesti mä olisin ainakin niin karvaton. Siis siitä syystä, että mä olisin niin palanut siis fyysisesti liekeissä, tulistunteissa siellä. Pari murtumaa ja vaikka mitä muuta. Tää vaan siis mä sain vaan tämän mielikuvan, niin miltä niin, se fyysinen on. Niin, joo. Jos se olisi siellä koko ajan. Niin, mä ymmärrän. No mitä duunia nyt? Sä teet niinku radioa, sit sä teet somea, nyt sä teet näyttelyjuttui, niinku biisonimafiassa. No, se on aika monipuolinen duuni. Mm, on, ja se on ihanaa. Niinku jotenkin se, että tavallaan yksi asia, mitä mä vähän katson kieroon, missä mulla nousee karvat pystyyn, on semmoinen boksiin laittaminen. Et varsinkin niin kuin nykyajassa, 2020, mä ymmärrän, että vaikka niin kuin meidän, ei oikeastaan enää edes meidän vanhemmat, mutta niin kuin sanotaan, että meidän isovanhemmat, niin he on niin kuin tavallaan sitä ikäpolvea, että mennään töihin ja siinä ollaan sitten lopun ikäänsä. Se on niin kuin se yksi työ, mitä tavallaan tehdään hamaan tappiin asti. Mutta tavallaan se, että niin kuin tänä päivänä se on jopa vähän pakko uudistua. Ja aika harva pystyy tekemään enää yhdellä alalla niin kuin omaa työuraansa. Niin kyllä, tai yhdessä työpaikassa. Niin. Se on vielä harvinaisempaa. Nimenomaan. Niin tavallaan se, että sitten kuitenkin kun siihen yhdistetään, mä en tiedä onko se, että kun siihen tulee se julkisuus mukaan, ja tavallaan ihmiset on tottunut siihen, että okei, no Janni on niin kuin fitness-ihminen. Vaikka mä en ole ollut 6 vuoteen niin kuin fitneksen kanssa kosketuksissa. Toki olen siis valmentanut vielä myöhemmin sen jälkeen, kun olen niinku viimeiset fitnesskisat vetänyt. Mutta tavallaan se, että mua vähän harmittaa se, että jotenkin mut assosioidaan niin vahvasti vielä siihen fitnekseen, vaikka mä en niinku fitness, kilpafitneksenä ei ole millään tavalla niinku sovi enää mun arvomaailmaan. Että mä niinku koen sen niin vieraaksi itselleni. Miten sä tarkoitat arvomaailmaa? No se koko niinku, tavallaan niin tiukka treenaaminen, niin tiukka ruuan kontrollointi, painon ja itsensä ja rasvaprosenttiinsa kyttääminen, niin mä oon voinut niin huonosti silloin kisa-aikoina niin kuin henkisesti, että niin kuin se ei missään nimessä istu mun arvomaailmaan vaan enää. Että tavallaan koko muun elämän uhraaminen, niin kuin ystävyyssuhteiden, perhesuhteiden uhraaminen sen lajin nimissä, niin se ei vaan oo. Musta ei nyt vaan näköjään sitten ollut loppuikäinen kilpaurheilijaksi. Ja olen siis tyytyväinen tähän päätökseen, mutta vaan siis se, että niin kun, takaisin tähän pointtiin, niin se, että jotenkin musta on ihanaa, että voi tehdä niin montaa eri juttua. Ja mä toivon, että siihen tulisi myös semmoinen, että mut alettaisi ottaa
niin kuin vakavasti myös siinä, että mä teen radioa, mä teen TV-juontoja, sketsejä. Mä siis pistän hirveästi eforttia siihen, että mä harjoittelen sitä niin kuin näyttelyä ja varsinkin luen siis ihan sketsien käsikirjoittamista ja kaikkea tota. Niin kuin myös siellä pinnan alla, mikä ei näy, niin se olisi, niin kuin tuntuisi vaan tosi hyvältä saada myös semmoinen niin kuin kiitos ja myönnytys siitä työstä, mihin mä pistän tällä hetkellä itteni ihan täysillä likoon. Eikä vaan niin kuin kuulla siitä, että no silloin kun sinä olit niissä pienissä pikineissä siellä lavalla pyllistämässä. Niin siis joo, ja mä tiedän, että sit kun susta tulee se yksi assosiaatio, niin sit se pysyy tosi tosi kauan. Mm. Ja sit ei niin kuin pääse irti. Ja mulla on ihan niin kuin, no mä teen yrittäjän hommia ja sit mä teen politiikkaa. Niin se on aika vaikea niin kuin päästä, varsinkin, mulla on vähän niin kuin sama tietyllä tavalla, että varsinkin jos sä oot muuten julkisuudessa ja sä lähdet politiikkaa, niin sit sua katsotaan aina niin kuin julkispolitiikkona tai niin kuin vaaleissa sä oot niin kuin julkisehdokas, mikä on mun mielestä tosi niin kuin urpoa, että et, ihan kun se olisi tietysti joku haukkuma nimi, että et sä et ole niinku oikea poliitikko, siksi sä teet muuta hommaa ja sä oot niinku muuten esillä, niin se tekee sun jotenkin politiikasta huonompaa. Toi on ihan totta. Se niinku julkisehdokas, niin se heti särähtää korvaa, että se tekee susta ihan kuin, että voisi tietää asioista tai niinku, että haet tai voit pärjätä vain ja ainoastaan sen takia, että sä oot julkisuudessa, eikä sen takia, että sä oikeasti tietäisit politiikasta. Siinä on aina semmoinen vähän niin kuin ikävä negatiivinen sävy. Niin, just näin. Ja sit sua niin kuin, sillä tavalla sä niin kuin poliitikkona joudut aina, tiedätkö, lokeroon ja semmoiseen, että sä oot niin kuin julkisehdokas. Ja se on mun mielestä vähän raskasta. Niin mä ymmärrän vähän niin kuin sen, mitä sä tarkoitat, että kun mä en usko, että musta yhdessäkään niinku jutussa, mitä mua lehdissä koskaan kirjoitettu lukis, vaikka kunnanvaltuutettu Joel Harkimo. Tai itse asiassa nyt luki, mutta siis se on niinku yksi artikkeli. Joo, hei, mäkin oon saanut yhden radiojuontajan. Musta on tehty yksi ainut artikkeli, mikä on osunut silmään. Niin. Otetaan sille, hei, pienet. Kyllä, mä oon kunnanvaltuutettu ja sit radiojuontaja. Jee! Yeah. Woo! Rasti seinä! Mutta se on aika raskasta kyllä joo, se lokeroittaminen ja sitten, että se jotenkin mietitään yhtenä juttuna. Ja sehän on mun mielestä kaikista rikkainta niin kuin meidän duunissa on se, että me pystytään tekemään kaiken näköistä. Mm. Joo, ja siinä on kyllä se, että tavallaan, niin kuin tosi aikaisemmin sanoin, niin se duuni, mitä siellä pinnan alla tapahtuu, mitä ei näy somessa, mitä ei näy lehtien missään palstoilla tai TV-ohjelmissa, niin tavallaan se, että kyllähän me tehdään ihan hirveästi töitä niiden asioiden eteen, jotka on meidän intohimoja. Ei ole niin kuin yksi eikä kaksi iltaa, kun sä oot istunut läppärin kanssa tuossa lukemassa, miksi ketä sanotaan se teidän aloitelista tai se, mikä tulee aina ennen. Esityslista, valtuuston esityslista. Niin, niitä, miettimässä niihin kulmiin, sä seilaat täällä ees taas kämppää, mietit erilaisia näkökulmia, mistä niin kuin, no, kulmasta sä voit lähestyä jotain asiaa. Ja sit sä kirjoitat siitä muistiinpanoja ja sä kirjoitat siitä puheita. Ja sit taas vastaavasti se, että enhän mäkään koskaan lähde Bisonimafian kuvauksiin ilman valmistautumista. Tai jos mä menen viikonlopuksi radioon, niin mä koko viikon mietin mun aiheita. Niin, että mistä sä puhut. Niin. Kyllä. Että tavallaan siellä tapahtuu niin paljon. Se saattaa näyttäytyä ulospäin siltä, että noi vaan saa kaiken ja menee niinku julkistittelillä. Mutta kyllä tässä niin paljon persruvella painetaan niinku hommaa, jotta pääsee siihen pisteeseen, että jonain päivänä saa tehdä sitä työtä, mitä oikeasti rakastaa. Et kyllä toivottavasti se kantaa hedelmää. Ja kannustan ehdottomasti kaikkia siihen, että jos on joku unelma tai haave, oli se sitten työ tai ihan mikä tahansa muu asia, niin siihen ei kyllä auta mikään muu kuin hihojen kääriminen. Just näin. No niin, mitä sä, Janni, ajattelet julkisuudesta? Sä oot aika paljon niin kun sit taas työn puolesta julkisuudessa ja sitten meidän parisuhteesta kirjoitetaan tosi paljon. Mm. Ja minkälaista se on sun mielestä? No, se on tosi, tosi jännä. Tai siis silleen, että tämä on tosi vaikea kysymys. Siis tietenkin on asioita, joista toivoo, että ei kirjoitettaisi semmoisia asioita, mitkä haluaisi vaan jättää niin kuin oman lähipiirin tietoisuuteen. Mutta sitten toisen kautta tavallaan mä en koe, että
Siis sille, että ihmisiä tässä kaikki vaan ollaan. Että jos sinne nyt joskus päätyy joku niin kuin vähän negatiivisempi asia, mikä on kuitenkin totta, siis valheellista faktaa en hyväksy, että kirjoitetaan. Mutta siis jos sinne nyt päätyy joku, tiedätkö, tämmönen, että he, Janni ja Jolle tanssi pöydillä Tahkolla afterskiissä ja Janni kaatus ja läikytti juomat, niin ihan sama. That happened. Janni kaatus. Onko se kouvolalaista? Se on itse asiassa turkulaista. Mä syytän tästä Maija Haapasta. Terveisiä vaan. Janni kaatus. Kaatus. No se tuli vahingossa. Turku tarttuu näköjään. En mä tiedä, toi on tosi vaikea. Siis ymmärrän, että oon myös hakeutunut media-alalle nytten. Siihen sisältyy julkisuus. That's fine. Mutta tavallaan niin kauan kuin siihen pystyy jollain asteella vetämään sen rajan, että sit on ne jotkut asiat siellä yksityiselämässä, mistä ei mielellään puhuta tai kirjoiteta, niin kauan kuin se säilyy, niin se on musta ihan fine. Entä sä? No mäkin olen aika tottunut niin kuin siihen, että perheestä ja läheisimmistä kirjoitetaan tosi paljon. Siis silleen, että enhän mä nyt niin kuin junnuna julkisuudessa ollut, mutta nyt kun sun vanhemmista koko ajan kirjoitetaan, niin se on, mä oon niin aika tottunut siihen. Ja sitten taas se, että on niin kuin kasvattanut semmoista aika paksua nahkaa silleen, että niin kuin pystyy sietämään. Tai mä voin kuvitella, että jos sä oot niin kuin nuori tyyppi, joka lähtee yhtäkkiä, tiedätkö, Temptation Islandiin mukaan, ja sä luulet, että se tulee olemaan niin kuin kivaa ja mahtavaa olla julkisuudessa, ja sitten kun kaikki haukkuu sua keskustelupalstoilla ja lehdet kirjoittaa negatiivisesti ja sä vähän perseilet ja silleen, niin että se tuntuu niin kuin raskaalta. Ja kyllä se nyt varmasti multakin raskaalta tuntuu, se nyt sitä, mutta siis sitä, että on, niin kuin, on kasvattanut semmoisen niin kuin paksun nahan. No miltä se sitten tuntuu, kun esimerkiksi silloinkin, kun me alettiin seurustelee, niin meistä kirjoitettiin, mun mielestä ehkä niin kuin median itsensä tekemät kirjoitukset oli mun mielestä tosi positiivisia, tai siis niin kuin, että niissä kerrottiin, että asia on näin ja piste. Mutta sitten taas mitä siihen kommentointiin tulee, mitä mekin saatiin suoraan vaikka omaan someen, enkä halua edes tietää, mitä jossain keskustelupalstoilla on puhuttu, niin miten tämmöinen, satuttaako se? Koska meistä puhuttiin aika niinku rajulla kielellä silloin. No joo, se oli, jos nyt mennään muutenkin tuohon meidän suhteen julkistamiseen. Se on niinku kuulkaa valtakunta. Niin, julkistettava asia. Mutta siis se, että me päätettiin, että me kerrotaan, että me seurustellaan ja sen takia niin mua jännitti se ihan helvetisti, koska se on sitten taas semmoista julkisuutta, mitä mä en koskaan niinku kokenut. Et ei mulla ole pari kertaa aikaisemmin niinku seurustellut, mutta siis silleen, että mä en koskaan tuonut mun suhdetta mitenkään julki ja siitä ei ole koskaan aikaisemmin kirjoitettu, niin mua jännitti se tosi paljon, ja kun sä oot myös paljon julkisuudessa, niin mä tiesin, että se kiinnostaa niin kuin tosi tosi paljon. Että se, että jos sä seurustelisit jonkun ihan randomin kanssa, niin varmasti media kirjoittaisi siitä, mutta aika nopeasti se sitten loppuisi. Ja sama, jos mä seurustelisin jonkun ihan ei-julkisuudessa olevan, niin sitten se kirjoittelu varmaan aika nopeasti loppuisi. Että se olisi niin kuin yksi artikkeli, joku pieni juttu ja niin kuin näin. Mm. Mutta sitten kun me niin kuin yhdessä niin kuin yhdistettiin julkisuus tai kiinnostavuutemme, niin mua pelotti, niin kuin, että kuinka paljon sitä sitten niin ripotellaan ja minkälainen juttu siitä tulee ja miten ihmiset reagoi. Niin mua jännitti se tosi paljon. Ja sitten meille tuli niin kuin kommentointia, niin mua niin kuin, totta kai mua harmitti se, niin kuin, ehkä nyt jos me mennään tuohon yksittäiseen juttuun, mikä meidän suhteen alkupuolella niin kuin vitutti, kun sitä luki, oli, mä tiedän, että se oli se pääsyö, mikä suakin vitutti, eli se Gold Digger. Homma, kun niin kuin tietää, että sä oot tehnyt duunia 11-vuotiaasta asti ja sä oot aina niin kuin tienannut omat fyrkkasi ja sä tienaat itse asiassa paremmin kuin minä muutenkin. Mutta sit muakin vitutti se, että siis sua vitutti siitä kulmasta ja mua vitutti taas siitä kulmasta, että ajatteleeks niin kuin ihmiset, että mä en pystyisi niin kuin skoraa tyyppi Janni Hussi, että sen on pakko olla vaan, tiedätkö silleen, että kun se satuttaa sua siitä kulmasta, että sua pidetään niin kuin golddiggerinä ja sä oot vaan kiinnostunut rahasta, niin mua se satuttaa taas niin kuin siitä kulmasta, että eikö mä muka voisi, eikö mä oon niin kuin kiinnostava tyyppi, että kenen kanssa mä ikinä vitsi seurustelenkaan tai oon, niin jengi kirjoittaa sitten, että se on se faijan rahojen perässä tai golddiggeri tai jotain tämmöistä, mikä taas sitten niin kuin vituttaa mua siinä vinkkelistä just, että eikö mä voi niinku,
Onko mä niin tylsä ja karmivan näköinen jätkä, että kukaan ei niinku muuten voisi kiinnostua musta? Mm, niin, mä muistan, me käytiin tästä tosi paljon keskusteluja silloin. Ja se on tavallaan jopa typerää, miten paljon uhras silloin aikaa tolle. Tai antoi sen niinku mennä ihon alle. Mutta on jotenkin semmoinen, että kuitenkin se parisuhde, se on niin herkkä asia. Ja se on niin tärkeä asia, että sit kun siihen kohdistuu tollasta kommentointia, mä en edes puhu kritiikistä, koska toi on vaan niinku paskan jauhantaa, niin kyllä se satuttaa. Niin, kyllä. Että vaikka on kuin tavallaan tottunut kasvattanut siihen, niin, joo, paksun kyllä. Nahan siihen kommentointiin. Jos joku nyt sanoo mulle, että Janni, sä oot rumaläski hirveä, niin that's fine, niin kuin, että toisesta korvasta sisään, toisesta ulos, että en jää miettimään sitä. Mutta sit kun se tulee tommoseen asiaan, niin kyllä se sattuu. Ei se kivaa ole. Kyllä, mutta aika hyvin me sit niinku jätettiin noin tuommoiset jutut taaksemme ja just silleen niinku toisiamme tukemalla mentiin sit eteenpäin. Mm. Ja se oli varmaan yksi tosi lähentävä juttu heti siinä alussa. Niin, kyllä. Et se oli vähän niinku me vastaan maailma. Ja sitten kyllä me tosi paljon positiivistakin saatiin. Saatiin. Siis ihan sika. Niinku tosi moni laittoi mulle viestiä, että te olette niin ihana pari ja vitsi miten kiva, että olette löytänyt toisenne. Ja niinku silleen, että eihän siinä niinku... Ei siinä ollut mitään semmoista negatiivista. Mm. Tai siis... Silleen. Niin. Että oli näitä, jotka huuteli. Niin. Mutta kukaan ei ole sanonut, että oi, te olette outo pari. Niin ja varsinkaan semmoisilta, jos miettii niinku meidänkin lähipiiri. Niin, ketä meitä tuntee. Niin kaikki niin. On ollut niinku... Ne, ketkä meidät tuntee, niin ainakin mulle kaikki mun frendit, perheenjäsenet, läheiset, kaikki on ollut silleen, että te olette kyllä tosi hyvä pari. Mm. Niinku silleen... Että mitä ne niinku meistä ajattelee. Ja jopa Pehkosen Tuija, joka on toiminut, on siis meidän kummankin ystävä. Ja ollaan tunnettu hänet kumpikin jo ennen meidän seurusteluaikoja. Kyllä, anteeksi mä kommentoin nopeasti. Tuija on siis ainoa naispuolinen henkilö, ketä mä tiedän, että rakastaa Kallen kaviaaria. Ei, leikatkaa toi pois, tää oli täysin niinku... Terkut Tuijalle. Pitikö sen nyt vetää se kaviaari tähänkin? No kun Tuija tykkää kaviaarista. Ja se on mun mielestä makea juttu. Hän ei. Niin, no niin, rakas. Nyt eteenpäin. Ja nyt mä kadotin mun punaisen langan. Tuijasta puhuttiin niin. Niin Tuija sanoi mulle tälle. Mä muistan, mä olin matkalla Kreikassa silloin. Me oltiin alettu jo seurustelemaan, mutta me ei oltu kerrottu siitä julkisuuteen. Ja mä sit soitin sieltä Kreikasta Tuijalle. Tietenkin näin, kun ilmoiteltiin sit pikkuhiljaa siinä lähipiirille, että nyt on näin päässyt käymään. Ja mä muistan, kun Tuija sanoi tälle, kun hän on toiminut aamorina monelle ystävälleen ja niin kuin järkäillyt treffejä ja yhdistellyt ihmisiä, niin hän oli se, että miksi hän ei ole tajunnut aiemmin teitä laittaa yhteen? Että siis tehän olette niin kuin vitsi, laskiaispulla ja kermavahto. Tai laskiaispulla ja mansikkahillo. Ei laskiaispulla ja manteli, vaan nimenomaan mansikkahillo. Miten mantelihan on parempi? Eihän ole. Mantelihan on se, miten se oikeasti syödään. Ei tietenkään ole. No onhan. Ei siis manteli mantelina, se on ihan sama kuin pähkinä, mutta siis hillo, kermavaahto, pulla. Okei, sä voit olla pulla ja kermavaahto, mä oon manteli. Mä oon se hillo. Niin, mutta silleen, että kyllähän siihen julkisuuteen sit tottuu. Nyt se on enemmän vähän silleen, että no tietää, että jos me jaetaan meidän niinku... someissa jotain, niin luultavasti sitten joku juttu kirjoitetaan. Ja todennäköisesti tästäkin päätyy joku palanen jonnekin. Joo, sekin varmaan, joo. Se ihan varmasti joku media kirjoittaa tästäkin podcastista. On, koska siis mehän voidaan ihan hyvin nyt vaikka puhua sitten naimisiin menosta tai lapsista. Okei, lähdetäänkö me niinku nyt hakee sitä, että ne kirjoittaisi mahdollisimman paljon? Joo, siis tämähän on siihen julkisuuteen. Mehän aina nimenomaan, jos me laitetaan vaikka someen jotain, niin tehdään siitä lähestulkoon mediatiedote. Nostakaa tämä. Joo, toi on kans, mistä meitä on tosi paljon kritisoitu, että jengi on aina silleen, että siellä ne tyrkyttää itseään julkisuuteen. On silleen, että okei, meidän toinen vaihtoehto on, että me ei jaeta meidän someihin yhtään mitään. Mm. Tiedätkö? Et eihän se niinku, ei me tehdä sitä valintaa, että se toimittaja kirjoittaa meidän lomamatkasta, jos me ollaan laitettu kuva yhdessä. Mm. Toinen vaihtoehto on se, että me ei laiteta kuvaa yhdessä. Mm. Tämäkin on hirveän ristiriitainen asia nyt varsinkin, kun olen aloittanut radioduunit, koska mun viikonloputhan on siis pelkkää viihdettä. Mä en siellä juurikaan mitään niinku järkevää ikinä puhu. Niinku, no en kyllä siis noin muutenkaan olin sitten radiosta tai en, mutta varsinkaan siellä. Niin mun piti kysyä, että miten radio liittyy tähän. Nimenomaan. Onneksi eihin itse sano ensin. Niin vein jalat tältä sun, tai pohjan tältä sun solvaukselta. Mutta
kuitenkin siis se, että tavallaan kyllähän sekin, kun se kiinnostaa ihmisen, niin kyllähän niin jos lehdet on kirjoittaneet jonkun ihmisen tai viihdepersonan jostain yksityiselämän käänteestä, niin minähän sen sieltä lehdestä näen ja luen sen radiossa vielä. Mähän olen myös se, joka heittää vettä myllyyn tässä. Niin, kyllä. Mutta... Tämä ei myöskään ole niin kuin kritisointi lehtien ihmisiä kohtaan, ei, vaan ei, he tekevät ei, työtänsä ja se on viihdettä. Just näin, enkä mä sitä niin kuin kritisoinut. Mä enemmän vaan tarkoitin sitä, että kun ihmiset ajattelee, että me tyrkytetään. Niin. Niin kuin hyvänä esimerkkinä just se, että jos sä nostat siellä radiossa jonkun lehtijutun, niin sehän on niin kuin vähän sama asia. Mm. Että julkisuuden henkilö ei ole tehnyt yhtään mitään sen eteen, että sä nostat häntä radiossa. Mm. Just näin. Vaan sä teet sen päätöksen, että sä nostat häntä radiossa. Just näin. Että se ei niin kuin... Ja sama on toi, niin kuin, nyt kun tähän tyrkyttämisaiheeseen päästiin, kun jengi aina kirjoittaa, että toi nyt on joka TV-ohjelmassa ja toi nyt tyrkyttää itseänsä joka TV-ohjelma, niin ei TV-ohjelmiin tyrkytetä itseään. Ei kenellekään tuotantoyhtiölle soiteta ja sanota, että saisinko minä tulla mukaan, kun minä kuulin, että te teette tuota selviytyjät ohjelmaa, niin saisinko minä tulla sinne mukaan, kun se olisi niin helvetin kiva lähteä sinne saarelle, vaan ne kyllä... Tämä on ainakin mun kokemus, että ne soittaa kyllä tänne päin. Joo. Ja toistaiseksi mäkään en ole vielä koskaan myynyt itseäni yhteenkään niin, ohjelmaan. Just näin. Ja sitten jengi on silleen, että toi on kyllä kaikessa ja se kyllä tyrkyttää itseänsä. Niin ei se tyrkytä, kun ne soittaa sille ihmiselle, koska se kiinnostaa ja ne haluaa sen siihen ohjaamaan. Niin. Ja sitten toisaalta, jos sulle tarjotaan työtä yrittäjänä sun omalta alalta, mikä on nyt sitten, olkoon vaikka viihdealalla, sä meet juontamaan jotain tai osallistut johonkin ohjelmaan muuten vaan, niin sanotko sä ei työlle, josta sä tykkäät ja josta sulle maksetaan, niin. Niin ja sit jos sä valitset itse paskan ohjelman, missä sä näytät huonolta, niin se on sun oma asiasi. Ei kyllä just näin niin. Nimenomaan. Mut se, että jotenkin ihmiset niinku tyrkyttäis tai sumplis itsensä TV-ohjelmiin, niin ei se ihan niin vaan mee. Mm. Mutta on paljon positiivistakin. Me ollaan nyt aika tälleen niin kuin negatiivissävytteisesti käsitelty tätä aihetta. Et kyllähän niin kuin sen verran mun on pakko sanoa siitä julkisuudesta, että nyt varsinkin kun on vähän alkanut tässä, kun tämä aikuisikä nyt kolkuttelee, niin tulla sillä tavalla sitä järkeä päähän. Että oikeasti silloin, jos sulla on jotain sanottavaa tai sä haluat ottaa kantaa johonkin asiaan, niin kyllähän tämä niin kuin mahdollistaa ihan mielettömän platformin sille sun äänelle, että sä saat sun asian kuuluviin. Joo, totta kai. Siis poliitikko, ketä kukaan ei kuuntele, niin ei tule ikinä muuttaa maailmaa yhtään millään tavalla. Hmm. Se on niin kuin simppeliä. Anteeksi, sanoit sä jotain, mä en kuunnellut sua. Mikä olisi sitten seuraava juttu? Olisiko se nyt sitten se naimisiin meno ja lapset? Aloita sä. Mä heitän sulle nyt pallon, viedä tätä keskustelua ihan siihen suuntaan, mikä tuntuu susta parhaalta. Kaadahan vähän lisää viiniä, niin voidaan jutella tästä lisää. Ei, mutta siis, no mitä tulee nyt näihin kahteen asiaan, naimisiinmenoon ja lapsien tekemiseen, mitä aika perinteisesti pidetään tällaisena niin kuin stereotypiana heteroparisuhteelle, niin... Kyllä mä oon vähän vanhoillinen. Mun täytyy myöntää, että vaikka mä oon muuten aika silleen, tai olenkin siis suvaitsevainen ja kaikkea, mutta niin kuin, mitä tähän tulee, niin en ole hirveän moderni. Että kyllä mä niin kuin jotenkin toivon, että ensin olisi se naimisiin meno ja sitten tulisi ne lapset. Ja mikä on niin kuin aika hauskaa nyt jopa, tai hämmentävääkin tietyllä tavalla. Siis minä oon ihminen, joka en ole ikinä ajatellut, että välttämättä niin kuin edes haluan lapsia. Tai siis silleen, että niin kuin, ei mulla nyt ole ollut mitään ihan ehdotonta, että ei missään nimessä ikinä, mutta mä oon vaan ajatellut, että mä en välttämättä halua lapsia. Niin yhtäkkiä kun tapaa ihmisen, joka niin kuin kolahtaa kaikilla mahdollisilla osa-alueilla, niin se onkin sellainen, että totta kai mä haluan lapsia. Se on, niin kuin, se on jännä, miten mieli voi muuttua. Ja tällä ei ole tekemistä nyt minkään biologisen kellon kanssa. Mä en usko siihen, koska on paljon vapaaehtoisesti lapsettomia ihmisiä myöskin. Joo, ja se on mun mielestä tosi fine. Niin kuin, että jos ei halua lapsia, niin lapset on kyllä semmoinen, että oikeasti jos ei sitä halua, niin sitä ei kannata tehdä. Mm. Ja sitten jos todellakin haluaa, niin sitten ehdottomasti kannattaa tehdä. Tai yrittää. Niin, just näin. No kaikille se ei ole itsestäänselvää. Mm. Mutta se, että...
Mä oon taas ollut semmonen, että mä oon aina tiennyt, että mä haluan lapsia. Mä oon niinku, mun keskimmäinen pikkuveli on mua melkein 11 vuotta nuorempi ja mun nuorin pikkuveli on mua 14 vuotta nuorempi. Niin mähän oon niinku hoitanut molempia heitä silloin, kun mun vanhemmat on ollut töissä tai jossain reissussa tai pois tai niinku näin. Niin mä oon ollut niinku ehkä 13, kun mä oon sitten niinku 2-vuotiaasta Leoa hoitanut. Ja ollut niinku yksin, silloin äiti oli kansanedustaja näin, niin meikäläinen vaihtoi vaippoja ja antoi safkaa ja niinku hoiti sitä pikkukundia siinä. Ja sitten sen jälkeen ajanut treeneihin ja ollut niinku, tiedätkö, semmoinen isoveli, joka myös on tosi paljon paikalla ja ajanut ja leikkinyt ja hoitanut ja lapsenvahtinut ja aina sitten ollut, tiedätkö, mun nakki opettaa häntä ajaa venettä ja yhtä sun toista niinku asiaa, niin niin mulla on ollut aina semmoinen, että mä oon niinku faija. Mä oon jo niinku faija. Mm. Ja sit mä oon kasvanut semmoisessa perheessä, missä on, no okei, okay, mä olin tosi kauan niinku ainoa lapsi, mutta oli samanikäisiä serkkuja, jotka asu 500 metrin päässä ja me oltiin aina jonkun luona siinä naapurustossa ja semmoinen niinku tosi tiivis perheyhteisö, että et mun isän sisarukset on ollut mulle aina kuin niinku toiset vanhemmat, jotka on hoitanut, ja mun isovanhemmat oli mulle kuin niinku toiset vanhemmat ja mun serkut oli mulle kuin sisaruksia, niin sit se on ollut, tiedätkö, semmoista, että se on ollut niin, niin tiivis ja isos ja läheinen ja tärkeä se perheyhteisö, että mulla on ollut niin aina ihan selvää, että mä haluun niin kuin lätkäjengin verran skideen. Aha. Okei, okay. No tästähän tulikin vähän kiusallista. Okei. <Okay. tos> Ei yksi riittää. Niin. Niin toivottavasti semmoinen jossain vaiheessa siunautuu. Niin, mutta et sä oot nyt niinku päättänyt, että sä haluat lapsia. Kyllä mä oon. Siis silleen, että niinku, tai siis, no tää on taas sitten, ainahan sitä voi niinku omassa päässään päättää mitä tahansa, että kun ei niinku, sanotaan, että kun lapsettomuus on niin yleistä tänä päivänä, että se on tavallaan myös tosi pelottava ajatus niinku naisen näkökulmasta, että mitä jos mun keho ei pystyiskään siihen, että mitä jos niinkun, kun aina sanotaan siitä, että se on niinku se, mihin niinku naiskeho on luotu tietyllä tavalla. Että mitä jos ei se pystyisikään siihen, niin onhan se niinku tosi pelottava ajatus, että sit siinä vaiheessa, jos ja kun rupeisi yrittämään ja se ei onnistuiskaan, niin siinä mielessä se on vähän ehkä myös semmoinen, että oma mieli yrittää silleen vähän siirtää sitä ajatusta. Mutta kyllä mä senkin tiedän, että en mä nyt halua niinku nelikymppiseksi asti odottaa sitä yrittämisen aloittamista ihan vaan tiedoksi myös sinne pöydän toiseen päähän. Niin, ja mulle nyt ei ole niinku, mä en tiedä, onko tämä niin kuin hölmösti sanottu, mutta mulle nyt ei ole mikään itsestäänselvyys tai mikään pakko, että niiden on pakko olla mun biologisia lapsia. Mm. Niin. Että se on niin kuin, adoptio voisi olla ihan niin kuin mahtava vaihtoehto. Kyllä. Että ei se niin kuin välttämättä tarvitse olla niin kuin mun biologinen skidi. Mm, niin. Mutta se olisi jotenkin, siis on niin kutkuttava ajatus. Siis silleen mä jopa vähän niin kuin on pahoillani sen lapsen puolesta, kun mä katson meitä kahta. Niin, että minkälainen on meidän sekoitus. Mutta siis se olisi vaan jotenkin ajatuksena, se tuntuu niin kutkuttavalta, että on joku pieni tyyppi, jossa on sua. Ja sä näet niitä niin, kuin niin raivostuttavia omia piirteitä, mitä sä niin kuin itsekin inhoat itsessäsi. Yhtäkkiä ne siirtyy jollekin toiselle. Ja sit sä rakastatkin sitä ihan yli kaiken. Niin se tuntuu vaan niin, kuin niin mahtavalta ajatukselta jotenkin. Niin, kyllä. Sitten näkee tolleen, että joo, toi on toi Jannin juttu. Ja joo, tossa se on tullut meikäläiseen. Mietin nyt, jos sä mietit, että sä oot tommonen niinku suoritusnatsi. Anteeksi, mitä? Tyyppisesti. Ja sit mä oon vähän tämmönen niinku, miten mä sanoisin, visionäärityyppi, tiedätkö, haahuilija. Vähän semmonen. Janni on tosi pedantti, mä oon tosi haahuilija, niin se on aika niinku mielenkiintoista, että minkälainen sit se tulee. Sitten tulee skidio, pedantti haahuilija. Niin, sitä myös tarkoitan, että meidän skidi on varmaan semmoinen aika niinku hyvä kombinaatio. Ei semmoinen niinku ärsyttävä suorittaja tai sitten semmoinen haahuilija, joka vaan pyörii. Sanot sä nyt, että mä oon ärsyttävä?
En mä niin sanonut. Kyllä sä vähän kulta nyt vihjasit. En vihjannut. Tästä on muuten hyvä itse asiassa. Tämä oli sun idea, mä kelasin, että sanonko mä, että olin ajatellut, että viimeisenä blokkina me tehtäisiin näin, mutta se oli kyllä sun idea, mä en vitti ottaa sitä kredittiä. Mutta puhuttaisiin vähän niin kuin, että mikä meissä toisissamme, mikä on niin kuin parasta ja mikä on huonointa ja niin kuin tämmöistä. Niin nyt sä saat mahdollisuuden aloittaa ja kostaa. Niin, mutta eihän tämä nyt ole yhtä hyvä järjestelmä, koska sä saat sen viimeisen sanan, jos mä aloitan. Ei, aloita vaan. Aha, okei. Hyvin taktikoitu. No joo, siis sanotaan näin, että ehkä niin kuin ne suurimmat semmoset, mitkä toisessa ärsyttää, niin nehän tulee nimenomaan siitä luonteen eroista. Ja onneksi tässä nyt kuitenkin niin kuin ajattelevana ihmisenä on pystynyt havainnoimaan tilannetta, että kaikki eivät toimi samalla tavalla kuin minä itse. Ja kuten tässä alkujaksossa jo todettiin, niin samaan lopputulemaan voi päästä montaa eri kautta. Eli se, että jos meidän yhteinen päämäärä on päästä lukuun 5, niin mä todennäköisesti meen siihen silleen niin kuin 2 + 2 + 1 = 5. Ja sä meet silleen niin kuin 6 - 1 = 5 tyyppisesti. Mm. Ja me päästään samaan lopputulemaan, mutta mennään vaan eri reittejä. Kyllä. Niin tavallaan se, että on niin kuin oppinut sen tässä parisuhteessa, mikä on tosi hienoa, sillä pystyy avartamaan tosi paljon omia näkökulmia myöskin, niin on kuitenkin se, että sietää niitä toisen erilaisia tapoja menetellä. Et mun mielestä parisuhde on tietyllä tavalla myös valinta, koska tulee se päivä ihan joka ikisessä ihmissuhteessa, ei pelkästään parisuhteessa, vaan myös niissä kaverisuhteissa, kun se toinen vähän niin kuin ärsyttää ja nyppii. Niin ne on tavallaan niitä hetkiä, jolloin sä oot päättänyt, että ton kanssa mä haluun olla ja viettää aikaani ja jakaa elämääni myös näinä päivinä. Niin, kyllä. Ja tavallaan se, että niinku ehkä, jos mun nyt pitää, mä vähän nyt pohjustin tätä, kun nyt mä tulen tähän, siis en tähän nyt fyysisesti, vaan tähän asiaan, niin tavallaan se, että välillä se, että mä oon aika paljon nopeampi, tempoinen ihminen. Esimerkiksi ratkaisuissa tai päätöksenteksi, nyt mennään ja tehdään niin tavallaan se, että siinä vaiheessa, kun mä oon jo keksinyt, että miten tää tehdään, niin sä vasta niin kuin alat vetää kenkiä jalkaa ja tiedätkö, niin kuin käynnistelemään siihen. Niin välillä mulla tulee vähän semmonen, että voitaisko mennä jo asiaan? Niin mä ymmärrän, koska sähän oot vähän luonteenpiirteiltään semmonen ihminen, jolla on aina kiire. Niin, mä tulin sillä aika rauhassa ja hyvässä tahdissa. Haluatko lisää viiniä? No kyllä mä voin nyt, kun sä oot tosiaan sen puoli pulloa jo juonut, niin pistä mullekin yksi täyttöä. Puoli pulloa? Tää on mun ensimmäinen lasi, mikä tässä menee. Kolmas. Kiitos. Niin, siinä on kyllä ehkä meidän niin kuin suurin ero. Tarvitse paperia? Sitä vähän läikkyy. Onko sulla? Ei, kyllä se... Ei, kun se pitää pyyhkiä nyt heti. Yksi näistä eroista. Puhu sä hetki, mä haen paperin. Jes. Mä voin pyyhkiä se mun kädellä. Ei! No ei sitä näe. Ei sitä nyt tarvitse. Meillä loppuu kohta kamerasta akku. Jep, ja meillä loppuu myös klipin aika. No niin, mennään loppuun. Yes. Niin, mehän ollaan niinku siinä että jos sä sanot, että sua ärsyttää eniten just se, että sä oot paljon nopeampi ja tehokkaampi. Mä en sano, että tehokkaampi, mutta mä vaan niinku käynnistyn nopeammin. Joo. Niin sit taas mun pitää sanoa, että mikä mua välillä nyppii, on just se, että meidän niinku, että jos sä käynnistyt nopeammin ja sä teet päätöksiä nopeammin, niin mulla on ehkä taas just se, että mä yritän niinku päästä pois siitä, että se ei olisi niin suorituskeskeistä, tiedät sä, elämä. Et mulla ei ole niinku kiire. Se, että kun mä syön aamupalaa, niin sen pitää olla vähän nautinto, eikä suoritus. Saanko mä kertoa pienen totuuden nyt tähän väliin? Kerran vuodessa, kun sä syöt sen aamupalan. Koska sun aamuhan menee niin, että sä heräät,
Sit sä vitkuttelet sängyssä siihen asti, että sulla tulee kiire, ja sit sä lähet hippulat vinkuen. Kun niin, taas, niin kun se ero, taas me päästään tähän eroon. Et sulla on se tommonen niinku, on tässä vielä vähän, 5 minuuttia vielä, 10 minuuttia vielä, 1 torkku vielä. Ja sit tavallaan kun mulla on se, että mä herään, mä nousen ylös, mä lähden koirankaan ulos, mä teen puuron, mä keitän kahvit, mä syön puuron, mä luen uutiset. Sit mä niinku meikkaan, puen päälle ja lähden hommiin. Kyllä. Niin tavallaan siinä on aina se niinku selkeä sit, että Kyllä joo, ja mä tiedän, koska jos mä tuun niinku halassu aamuun, kun sä syöt aamupuuroa, niin sit sä oot ihan silleen, että mä syön nyt tätä puuroa, ettei mulla ole aikaa niin halailla. Ja me ollaan käyty tästä keskustelua, meidän pitäisi osata nyt tavata siellä puolivälissä. Kyllä. Ja sitten yksi tosi konkreettinen juttu, nyt mä vuodatan kaiken, mikä mua vähän ärsyttää, on se, että kun sulla jää aina valot päälle, kun sä lähet. Joo, sen mä tiedän. Ihan aina. Sen mä tiedän. Ja sitä mä kyllä yritän, mä aina mietin sitä tosi paljon. Että... Niin varmasti. Se on vaan, mä en tiedä miksi. Mun äiti sanoo ihan samaa. Mun mutsi on ihan niin kuin silleen, että sulla jo, kun hän lähti duuniin aikaisemmin, kun, silloin kun mä asuin vielä himassa, hän lähti duuniin aikaisemmin kuin minä. Ja mulla oli koulu, tietysti 10:00, sitten mä menin jonkun treeneihin tai friendin luo tai jotain, ja sitä äiti tulee himaa, niin kaikki valot on päällä. Välillä niin kuin ulko-ovi Sepposen selällään, koska me asuttiin Sipossa. Ei siellä ketään ole. Tai ikkunat auki tai tiedätkö tämmöistä, niin mut se oli silleen, että hei, come on, se ei voi olla niin kuin näin. Mut se on vaan sitä, että sit kun mulla on kiire ja maha ja mielinen ja niin kuin näin, sä esimerkiksi tiedät, että kun mä lähden duuniin, niin ei käy ikinä niin, että mä tulisin, en tulisi uudestaan hakemaan jotain, eiks niin? Joo, et mulla sä ykkösen lähe. Niin, mulla on aina jäänyt puhelin, lompakko, läppäri, jotain jää, niin, jotain jää ja sitten pitää hakea. Kyllä. No mikä on sit parasta? No kun niitä on niin paljon tietenkin, en mä tiedä mistä mä aloittaisin. Mä sanon nyt muutaman niin kuin hyvän. Joo. No ehdottomasti tietenkin se, että sä oot rauhoittanut mua tosi paljon. Se on niin kuin ihanaa, että jollain ihmisellä on muhun tommonen vaikutus. Sitten toinen asia on, no mitä sä vähän itsekin sivusit tässä jo aiemmin, niin sun niin kuin se tapa osoittaa hellyyttä ja huomioida arjessa, mikä on tosi tärkeää. Se on ehkä se niinku yksi parisuhteen tärkeimmistä asioista. Että ne pienet hetket, mitkä on nimenomaan just niitä, että halataan vaikka kesken sen puuron sitten. Tai kun sä tuut kotiin, sä tuut aina antamaan suukon ensimmäisenä. Niin tavallaan noi on niitä asioita, mitkä on niitä pieniä niinku muistutuksia siellä arjen keskellä. Että hei, sä oot mulle oikeasti tosi tärkeä. Ja mä tiedän, että mun pitäisi itse skarpata tossa ja tulla paremmaksi. Ja toi on semmonen, mitä mä toivon, että jokaisessa parisuhteessa olisi. Ainakin se toinen osapuoli, joka voisi opettaa sitä sitten toiselle. Koska se on se, mikä pitää sitä niinku arkea semmoisena niinku läheisenä. Mm. Ne on niinku ehdottomasti parhaat. Ja sitten tietenkin onhan meillä nyt aina ihan helkkarin hauska. Se on ihana pränkätä. Sä oot niin helppo. No, ja mun mielestä kyllä ihaninta sussa on se, että... Tämä parastus on se, että sä oot niinku... Sä oot niin hauska tyyppi. Meillä on niin törkeän hauskaa yhdessä. Ja sit me ollaan aika niinku silleen samanlaisia sit taas siinä, että mitä me halutaan niinku touhuta. Ja minkälaista se meidän niinku yhteinen aika on. Niin me tullaan niin hyvin toimeen. Ja sit sä oot kyllä niinku maailman ihanin ihminen. Niin sinäkin. Voitaks ottaa tähän se säpäleikki? Ei. Se on niin karmiva, että sitä ei pysty. Ja jos ette tiedä, mistä on kyse. Ei edes kerrota sitä. Okei, on meidän pakko, kun me avattiin se. Googlatkaa joku ällörakastuneen pariskunta, Iltasanomat, säpä. Joku tämmönen, niin kyllä se sille löytyy. Vaikenitsä. Googlatkaa. Mä tein storin. Mä huomasin, kun mun oma ääni alkoi kuulua sieltä. Jep. Mut kiitos tästä, että sä tulit. Me voitais miettiä, jos kiitos, että sä tulit. Harvemmin niin. Mä oon siitä kiitelty, mutta ole hyvä. Niin, mutta me voitais miettiä, että jos me tehtäis vähän useammin jotain tämmöisiä yhteisiä podcast-hommia. No jos siihen liittyy punaviini ja karkit, niin I'm in. Tuskin näitä kukaan kuuntelee, mutta ihan kivaahan tää on. Joo, tosi kivaa. Parisuhdeterapia. Mä tykkään tästä, että heti kun se tulee muun kanavalle, niin Janni sanoo, että tuskin näitä kukaan kuuntelee. Siihen on hyvä lopettaa. Janni ei saa enää puolustusvuoroa. Kiitos tästä. Sinä, joka et siellä kuuntele.